Ilmavoimiemme valmistautuessa syyskuussa 1943 varsin massiiviseen ilmapommitukseen Lavansaaren tukikohtaa vastaan oli Ilmavoimien konekalusto pommituskoneiden osalta jo vakiintunut ja saavuttanut sen muotonsa, jossa se säilyi, voi sanoa, koko sodan loppuun asti. Kaluston muodosti osaksi kotimaiset BL-koneet ja sitten sotasaaliina joko saadut koneet tai sitten Saksasta ostetut koneet, jotka toimivat sitten operaatiotehtävissä monilla rintamilla ja monissa tehtävissä koko sodan loppuun asti. Peruskaluston muodosti Bristol Blenheim pommikoneet, joita oli hankittu jo ennen sotaa Englannista ja niille myös valmistuslisenssi. Se mahdollisti myös tehokkaan koulutuksen jo ennen sotaa sekä ohjaajille, täystäjille, konekivääriampujille että tiedustelukuvaajille. Lisenssi mahdollisti sen, että sotien aikana konetappioita pystyttiin korvaamaan omalla lentokonetuotannolla, ja vaikka Blenheim olikin sotien kestäessä jo vuoteen 1943 mennessä ominaisuuksiltaan käynyt hieman vanhentuneeksi, se ei ollut enää silloin viholliseen nähden nopeuden suhteen ylivoimainen ja pommikuormakin oli varsin pieni. Kuitenkin Blenheim-koneet sekä lyhytnokkaisena että pitkänokkaisena koneena kantoivat sotiemme pommitusilmavoimien raskaimman taakan sotien ajan. Sota-aikaiset työkentät olivat varsin vaatimattomia varustukseltaan. Kiitoradat olivat lyhyitä ja huoltotiloja ei juurikaan ollut. Hallit puuttuivat ja muutenkin toimittiin hyvin kenttäoloissa. Tekninen henkilökunta joutui varsin koville joutuessaan tankkaamaan koneet 200 litran tynnyreistä käsipumppujen avulla. Ja näitähän tuollaiseen pommikoneeseen menee sitten lukuisa määrä, että se oli kovaa työtä siltäkin osin. Blenheim-kalustossa perustyyppeinä oli kahta tyyppiä, niin sanottu lyhytnokkainen ja pitkänokkainen malli, joita molempia käytettiin koko sotien ajan. Suoritusarvoiltaan koneet poikkesivat hieman toisistaan, mutta suoritusarvojen ero oli kuitenkin hyvin vähäinen eikä sillä ollut suurta merkitystä. BL-koneen etunahan oli myös se, että kun niitä oli lukumääräisesti paljon, niin kalustotappioita voitiin uustuotannolla ja korjaustoimilla helposti saada täytettyä, jolloin käyttökelpoisuus tyypin kohdalla oli varsin hyvä. Venäläisistä pommikoneista SP oli meillä käytössä olesta vanhanaikaisin ja hitaahko kone, jonka myöskin pommikuorma oli näistä käytettävistä koneista aika pieni. Sen sijaan lukumäärä oli kohtuullisen suuri ja pitkä toiminta-aika antoi hyvät mahdollisuudet käyttää koneita muun muassa erityistehtävissä, sukellusvenetorjunnassa, etsinnässä ja niin edelleen. Lavansaaren Revokaakin koneet osallistuivat suhteellisen runsaslukuisesti. Tyypilliseen venäläiseen tapaan koneet olivat karukkoja, rakenteeltaan vankkoja ja käytöltään hieman raskaita, mutta niiden käyttökelpoisuus sotahommissa oli tietenkin kohtuullisen hyvä. Venäläisiä DP-3-pommikoneita käytettiin meillä hyvin suurella menestyksellä ja koneen tappiot sotatoimissa olivat pienet. Kone oli suhteellisen nopea, varmatoiminen, joskin pommikuorma oli varsin pieni. Toiminta-aika koneella oli pitkä, jopa 10 tuntia ja toimintamatka 3000 kilometriä, mikä teki sitä tietyissä operaatioissa varsin käyttökelpoisen. Rakenteeltaan kone oli raskaahko, sen ohjainvoimat oli suuret, mutta vastapainoksi kone oli myöskin erittäin vakaa ja sisälsi monia teknisiä uudistuksia, joita muissa koneissa ei ollut, sisältäen muun muassa polttoaineen analysaattorin sekä polttoainesäiliöiden täyttämisen pakokaasulla käytetyn polttoaineen sijaan, jolloin osumatapauksissa tulipalon vaara oli pienempi. DF-koneet eli IL-4-tyyppinen lentokone oli kehitetty SP-koneista ja vaikka se ulkonäöltään muistuttikin huomattavasti SP-konetta, niin sen rakenteessa oli huomattavia muutoksia. Selkein ulospäin näkyvä yksityiskohta oli sen pitkä suippo, lasitettu nokka, mutta runkorakenteessa oli muitakin eroavaisuuksia. Samoin sitten siipi oli
DC-3-koneesta rakennettavaltaan kehitetty siipi hieman ohennettuna, mutta muuten se noudatteli metodeja, joita DC-3 oli käytetty, eli lisenssillä Neuvostoliitossa rakennettu Lizunov Li-2-kone. Koneeseen oli saatu nopeutta varsin hyvin ja sen pommikuorma oli reilut 1000 kiloa, mutta toimintamatka oli myös hyvin pitkä, eli 2600 kilometriä, joten se sopi pitkiin operaatioihin ja lentoihin, joissa oli pitkä toiminta-aika hyvin. Kone oli meillä käytössä hyvin vähälukuisesti, niitä oli vain 3 kappaletta käytössä ja sotatoimissa varsinaisesti niistä ei tuotunut yksikään. Dornier DO-17 Z-koneita saatiin 15 kappaletta Saksasta jo vuonna 1941. Koneet olivat niin sanottu lahja Saksalta Suomelle, mutta koneet kuitenkin oli Suomessa käytössä eikä koneita luovutettu koskaan takaisin Saksaan. Sen sijaan koneet olivat koko ajan saksalaisten kirjanpidossa ja saksalaiset osallistuivat myös koneen huoltotöihin ja muihin koneen vaatimiin operaatioihin. Mutta suomalaiset käyttivät konetta kuin omiaan ja koneet oli maalattu suomalaisin tunnuksin. Kone oli suhteellisen nopea ja sillä oli hyvä toimintamatka. Pommikuorma nyt ei ollut mikään päätä huimaava reilut 1000 kiloa, mutta sen sijaan sitä voitiin käyttää kaukotoimintakoneena sekä kartoituskuvauksiin, tiedustelukuvauksiin ja myöskin sissien huoltolentoihin, joten sillä oli varsin monikäyttöistä toimintaa. Vuoden 1943 helmikuussa tapahtui niin sanottu Sekehen-retki. Pommitettiin Sekehen lentokenttää, joka oli varsin kova paikka Dornier-koneille. 5 matkaa lähteneestä koneesta vain 1 palasi kotikentälleen, 2 tuhoutui kokonaan, 2 eksyi ja suoritti pakkolaskun, joten konetappiot oli aika merkittävät sen retken osalta. Koneet osallistuivat meillä kesällä 1944 Kannaksen taisteluihin, 1943 syksyllä Lavansaaren pommituksiin ja myös sitten myöhemmin Lapin sodassa koneita oli vielä käytössä, jolloin niitä käytettiin muun muassa kaukotiedusteluun ja kuvauskäyttöön. Sodan jälkeen jäljellä olevat koneet kokivat saman kohtalon kuin muutkin pommikoneet, eli suuret romutustalkoot, jolloin harvinaisiksi käyneet yksilöt hävisivät kartalta. Junkers Ju-88 oli meidän pommitusilmavoimien teknisesti kaikkein kehittynein kone. Koneet saatiin meille käyttöön vuonna 1943 ja ne osallistuivat monilukuisesti muun muassa Lavansaaren operaatioon. Kone oli hyvin monipuolinen ja teknisesti kehittynyt. Siinä oli monia uudistuksia, joita aiemmissa koneissa ei ollut. Ja se oli kehitetty muun muassa syöksypommitustarkoituksiin. Siinä oli automaattiohjauslaitteet, siinä oli hyvät navigointivarusteet ja niin päin pois. Valitettavasti maalaitteet ja maa-asemat eivät kehittyneet aivan samassa tahdissa kuin Junkersin suunnistuslaitteet oli, mikä aiheutti tietysti käytössä omia hankaluuksiaan. Pommikuorma oli hyvä, nopeus oli varsin hyvä ja näin ollen koneiden käytettävyys olisi pidetty ohjaajien kesken. Mutta kuten monissa sota-aikaa koskevissa asioissa, niin materiaalikysymykset tulivat vastaan ja muun muassa moottoreiden raaka-aineet olivat sen verran heikkoja, että moottorihäiriöitä oli varsin runsaasti ja näin ollen myöskin vaurioita ja moottorinvaihtoja tehtiin hyvinkin usein ja pienien käyttötuntimäärien suhteen. Kone oli kuitenkin tarkoitettu toimimaan myös arktisissa olosuhteissa ja siinä oli käytössä niin sanottu cold start-systeemi, eli konetta voitiin öljyjä ohentaa bensiinillä ja näin ollen saatiin kylmissä olosuhteissa parempaa käynnistyvyyttä. Sen lisäksi siinä oli myöskin erityinen asetyleenkäynnistysjärjestelmä, joka teki mahdolliseksi koneen käynnistämisen olosuhteissa, joista ohjekirja sanoo, kun moottori ei varmasti käynnisty, suoritetaan seuraavat toimenpiteet. Kaikin puolin Junkers Ju-88 oli todella kestävä ja kehittynyt kone, jota käytettiin vielä jonkin verran sitten sotiemme jälkeenkin. Kaiken kaikkiaan ohjaajille ja käyttäjille jäi joka tapauksessa erittäin hyvä kuva koneen teknisestä erinomaisuudesta.
Lentorykmentti 4, joka oli ilmavoimiemme pommitusjoukko-osasto, sen kotipaikkana oli varsinaisesti Luonnetjärvi, joka oli kaukana toiminta-alueesta. Se oli tietenkin turvallinen ja hyvä koneiden huollon ja muiden asioiden kannalta, mutta työkenttinä jouduttiin käyttämään usein kohteita, jotka sijaitsivat lähempänä toiminta-alueita ja joissa olosuhteet tietenkin olivat sitten enemmän kenttäolosuhteita noudattavat. Työkentillä olosuhteet olivat kovat, kiitoradat oli lyhyitä ja näin ollen raskaasti lastattujen pommikoneiden ollessa kysymyksessä esimerkiksi moottorihäiriö startissa oli todella vaarallinen. Se saattoi johtaa pahaan pakkolaskuun tai sitten jopa koneiden ja miehistön tuhoutumiseen pakkolaskun yhteydessä. Kelirikkotilanteet sekä keväällä että syksyllä aiheuttivat kuitenkin katkoksia toimintaan näillä työkentillä ja usein koneet joutuivat tulemaan kotitukikohtaansa Luonnetjärvelle kelirikkokausien ajaksi jatkaakseen taas toimintaa sitten kun kelit ja kentät olivat tulleet kuntoon.